Aloita puhtailla, meikittömillä kasvoilla. Ota SmartSonic pulsaatioteknologia käyttöön pitämällä virtapainiketta painettuna 2 sekunnin ajan. Valitse haluamasi voimakkuus plus- ja miinuspainikkeilla. Paina aurinkokuvaketta ottaaksesi käyttöön huokosia avaavan syvälämmitystekniikan. Levitä seerumia tai kosteusvoidetta siveltimen takaosaan. Parhaan tuloksen saavuttamiseksi suosittelemme erityisesti Sonic Thermo kasvoharjoillemme ja hierontahoitoihimme kehitettyjen GESKE-seerumien käyttöä. Erittäin rauhoittava koostumus imeytyy syvemmälle ja antaa ihollesi terveen, virkistyneen ilmeen, lukitsemalla kosteuden ihoon tehden siitä pehmeämmän ja erittäin kosteutetun. Levitä seerumi ihollesi hieromalla siveltimellä hellävaraisin, pienin, pyörivin liikkein koko kasvojesi alue parantaaksesi kaikkien ainesosien imeytymistä ja saat hetkessä nuorekkaan hehkun. Aloita poskesta ja liiku kasvojen yli varmistaen, että käyt läpi kaikki alueet. Tee näin, kunnes seerumi on täysin imeytynyt ihoon, tarvittaessa useita kertoja. Voit lisätä seerumia missä tahansa vaiheessa tarpeen mukaan. SmartSonic pulsaatioteknologia ja ihohuokosia avaava syvälämmitysmenetelmä lisäävät verenkiertoa ja käynnistävät ihon luonnolliset uusiutumisprosessit. Tämä pehmentää ja kiinteyttää ihoa kirkastaen sitä. Sammuta laite pitämällä virtapainiketta painettuna 2 sekunnin ajan ja huuhtele laite vedellä.